mulla meni 5 minuuttia laittaa nämä ripset. Tuu kattoo, mä näytän. Easy Lash tosiaan lähetti mulle 3 pakettia heidän ripsiä ja sanoi, että kokeile ja kerro rehellinen mielipide ja näytä mielellään, miten ne laitetaan. Ja siis mulla meni 5 minuuttia laittaa tää, nää ei tunnu missään ja mikä parasta, nää on press on ripset, eli näissä on valmiiksi se liima ja näitä voi käyttää sellaiset, kenellä on liima-allergia, joko tekoripsien liimaan tai sitten ripsien pidennyksen liimaan. Eli ihan huippujuttu. Ja tää, no katsotaan lähempää, tehdään yhdessä tää silmä. Eli aloita sillä, että taivutat sun ripset, niin mä tein tuossa edellisessäkin. Kun sä taivutat ne, niin sä saat sen paremmin esille, sen ripsipedin tuolta. Ja sä näet, kun sä pistät sen peilin alas, niin paljon paremmin, mihin kohtaan sun pitää laittaa. Tää taivutus on tosi tärkeä. Mulla on siis tässä käytössä nyt tää Natural Look, ja tää on aivan ihan oikeesti. Ja mulla on pituudet 14, 12 ja 10. Ja mä käytin 14 ja 12 tässä silmässä. Eli sitten sieltä voi ostaa, mulle tuli mukana nyt tämmöiset pinsetit. Mä nappaan yhden tommosen kuidun täältä. Ne on liimattu tohon pintaan. Ja ota sillä tavalla, että sä et tartu tohon liimapintaan, eli ota tosta ripsen pituudesta, kuten tästä huomaa, niin ei siitä liiman kohdalta, ei niin läheltä sitä ripsinauhaa ikään kuin, että sun pinsetit menis siihen liimaan. Sitten niin yksinkertaista, kun laitat peilin tänne alas, katsot alas, avaat vähän silmää, ei ihan tonne ulkonurkkaan, mutta lähelle sitä, päästät irti, otat nämä pinsetit ja painat sen kiinni sun ripseen ja se on siinä. Mä teen nämä kaikki, oikeastaan mä otan seuraavalla, tehdään yhdessä koko tää silmä, koska tää on niin simppeli, mä en oikeasti voi uskoa. Plus, tästä on väite, että ne pysyy 3 tai 7 päivää, se me kanssa seurataan yhdessä. Mä aion katsoa, kuinka pitkään nämä oikeasti pysyy. Seuraava ripsi numero 14 taas pituus, sama homma. Ja nyt kuten edellisissä, niin mä laitan ihan tohon kiinni melkein millin sen toisen päälle. Mutta ei edes välttämättä tarvii laittaa päälle. Mä ensin painan vähän täältä. Ja sen jälkeen, koska tässä on ihan sairaan hyvä toi muotoilu, niin mä menen täältä ulkokautta ja painan taas noin yhteen. Ja that's it. Mä teen vielä 1, 14, 2, 12. Siellä on molemmat ripset ja näitä voi siis harjailla ihan kuten ripsien pidennyksiin. Nämä näyttää ihan ripsien pidennyksiltä. Nämä on aivan mielettömät. Tää on ihan höyhenen kevyt yksi tommonen kuitu, eli näin ei tunnu ollenkaan silmissä. Ja tämä on maailman helpoin laittaa. Sun ei tarvitse laittaa mitään liimaa, se on mukana tuossa ripsitupsussa. Nyt kaikki, ketkä on ikinä ollut yhtään skeptisiä, että mä en osaa, mä en onnistu, niin kokeile näitä. Kokeile näitä ja jos et onnistu, niin me hoidetaan joku workshoppi, missä katsotaan kädestä pitäen, mutta mä oon ihan satavarma, että sä onnistut näillä. Ihan mielettömät. Ja mä sain luvan jakaa teille koodin ilmainen, niin sillä te saatte ilmaisen toimituksen. Suosittelen lämpimästi kokeile Easy Lash ripsiä. Nyt mä pidän nämä Natural Lookit silmissä. Ja en mä odottaa, että me päästään kokeilemaan näitä. Nämä on niin hienot. Mä en kestä oikeesti. Niin hienot. Saadaan semmonen cat eye lookki. Kerro, ootko sä kokeillut näitä?